tervetuloa taas kanavalle. Janekki oli tehnyt meille haaste. Tuommoisen, kun pitää syötä nuuteleita. Kuulemma, niin kuin hän sanoi, että maailma kaikista niin kuin tulisimpia nuuteleita. 3 pakettia. Katsoisin hänen videota ja näyttäisi kyllä olevan aika tulinen. Joo, en itse kyllä kauheasti tykkää tulisista haasteista. Tai sitten niinku, no, sanotaan näin silloin kun mä menen ostamaan kebabia. Sitten mä otan yleensä mietolla kastikella. Harvoin mä otan niinku tulisella. Viimeinen tulinen haaste oli silloin kun mä tekin se, yritin ainakin sitä Tuutsoni-pizzan haastetta omalla kanavalla. Aika lähellä pääsin loppuun, mutta ennen sitä tuli kaikki ylös. Joo, saa nähdä mitä käy tänään. Tässä on keitetty 3 pakettia niitä nuuteleita. Tähän pistetään ne kastikkeet. Niin. Ei se varmaan. Kai mä uskon, että tää on se tulinen juttu. Joo, tosiaan tommoset. Etsisin niitä pitkä aika. Ei ihan normaali kaupasta niitä löytää. Tai ainakin mä en löytänyt. Kävin siinä Turussa aasialaiskaupassa. Sieltä löytyi. On se tulinen. Okei. Okay. Janekki aika oli joku, vittu tää on tulinen. Mä pikkasen maistasin sormesta. Janekki aika oli 4 minuuttia 49 sekuntia. Tähän asti vielä, tänään tulee toi Monsterukko julkaisen oma video. Että. Hän ei ole julkaisenut sitä vielä niin kuin tähän asti, mutta hän on se video tehnyt. Mä olen vähän kuullut etukäteen, miten se meni. Siinä on mun mahdollisuus voittaa hänet. Tai sitten ei. En mä tiedä, se sana. Talouspaperi oli loppu. Käy myös ihan normaali vessapaperi. Joo, kuulemma. Jos se on kaikki syöty, jos pystyy syömään, sen jälkeen pitää vielä 5 minuuttia odottaa. Silloin vasta on haaste suoritettu. Kello mä pistän kiinni kyllä niin kuin silloin, kun se on kaikki syöty. Niin kuin Janekin. Neljä minuuttia, 49 sekunnin. Täytyy sanoa, että jos mä sen loppu syön, sit mä oon ylpeä itteestä. Joo, viimeinen tulinen haaste ja viimeinen tulinen ruoka, mitä mä söin, oli toi Tuutsonin haaste. Sen jälkeen en oo kyllä paljon syönyt tulisia juttuja. Olen vahingossa syönyt niinku äijät on grillannut ja sit mä oon niitä kanasiipiä syönyt. Et on siellä ollut niitä tulisiakin liekkisiipejä.
yleensä nuuteleita on aika helppo syötä. Niitä pystyy melkein niin nielaan suoraan, ettei tarvi paljon pureskella. Mutta täällä on vähän eri juttu, mä uskon. Silti mä uskon, mitä nopeammin sä syöt, sitä helpommin se on. Ei tarvi jäädä niin nautiskelemaan, mutta se on vaikea. Helppo sanoa. Eikö se ole näin? No ei mitään. Kai se on sekoitettu. Neljä minuuttia 49 sekuntia. Mä avaan sen maito etukäteen jo. Et joo, et ei tarvi niinku, ei saa haaste kuulu tehdä näin, että silloin kun sä syöt, sä ei saa juota mitään. Tää helpottaisi. Ja myös 5 minuuttia syömisen jälkeen ei saa juota eikä mitään semmoista tehdä, että se helpottaisi. Mä en saa, kun mä nyt etukäteen juota pikkaa. Ei tarvi. Ruvetaan syömään. Kyllä mitään muuta kuin. Kolme, kaksi, yksi. Täytyy nostaa hattuja leikkille. Ei pysty syömään. Se on moro. Jälkikäteen vähän sanomista, että tää nyt kolmas tölkki, kun menee sitä maitoa ja joo, just nyt meni paitan päällekin. Mutta halusin sen sanoa, että meillä Monsterukon kanssa on ainakin tunteita. Ja ainakin sulla ei ole yhtä tunteita, kun sä pystyt syömään tuommoista. Nostan hattu, mutta ei ole hattu.